Nyt lähdetään ja meillä yhteiskunta on teemana, miten yhteiskunta toimii, minkälaisia julkisia palveluita tai sitten minkälaisia yksityisiä palveluita yhteiskunnassa on. Ja mä ajattelen, että monet Suomessa ottaa vakuutuksia. Sieltä tulee Jari, katsotaan. Nyt otetaan Jari vielä sisään, niin katsotaan, että mikä. Katsotaan, että moi Jari, tervetuloa mukaan. Mä tarkistan ennen kuin mennään tuonne meidän teemaan, että haluatko sä tulla myös mukaan puhumaan. Moikka Jari. Tai onko se oikea nimi? Haluatko puhua myös meidän kanssa? Okei, ei ollut. Joo, mä en koskaan tiedä, kuka tulee paikalle, niin oli ihan uusi nimi. Tässä on teille sanastoa. Ja sanokaa, jos ette näe hyvin. Mm-hmm. Mulle hyvin. Joo. Ja tuossa on sellaisia sanoja, joita kun Suomessa menee johonkin vakuutusfirmaan, niin mitä he siellä ehkä kysyvät vakuutusfirmassa. Ja tässä sä näet esimerkkejä. Meillä on LähiTapiola. IF on tosi tavallinen vakuutusfirma. Sitten on Pohjola, Pop-vakuutus, Pohjantähti, Turva, Folksam, Fennia. Onko nämä tuttuja firman nimiä? Mä en näin. OP. OP, joo. Joo. Mm-hmm. Joo. Mä luulen, että nämä on aika niin kuin suomalaisia, mutta sitten on niitä kansainvälisiä vakuutusfirmoja ja myös sellaisia toimii Suomessa. No, mä tiedän sen, koska minä nyt olen etsimässä tai etsimissä. Olen etsimässä talon ja joo. Talon ostamaan. Sitten joo. Aha. Ja niin usein törmän tämän tähän netissä niin kuin, tähän. Joo, netissä. Tuohon OP Pohjolaan. Joo. Esimerkiksi OP-vakuutuksen. Kyllä, joo. Ja Suomessa, jos sä vuokraat asunnon, niin melkein sun on pakko ottaa kotivakuutus. Mm-hmm. Joo. Se on kotivakuutus. Eli se on ehto, että sä menet vakuutusfirman ja sitten sä teet sopimuksen ja otat vakuutuksen. Mm-hmm. No nyt mä kysyn, mites Asaki, onko Japanissa tavallista, että onko siellä vakuutus? Joo, Japanissa vakuutus oli tavallinen, mutta Norjassa minulla ei ole vakuutus. Mutta Japanissa minulla oli vakuutus, kun olen sairas. Joo. Mm. Mulla oli sairausvakuutus. Ja matkavakuutus. Joo. Kyllä, joo. Sairausvakuutus, matkavakuutus. Entäs autovakuutus, onko siellä? Autovakuutus, joo, mutta minulla ei ole autoa. Mm. Joo, mutta on kuitenkin
voi ottaa, tai Japanissa on tyypillistä. Joo, joo. Suomessa on niinku kaksi autolle, on pakollinen liikennevakuutus ja sitten on sellainen, on erilaisia tasoja, levällä erilaisia tasoja, että voi olla semmoinen pieni autovakuutus tai sitten sellainen superautovakuutus, joka sitten täällä on sana korvaus ja verbi olisi korvaa. Joo. Eli se vakuutus korvaa, jos on joku onnettomuus, niin se vakuutus korvaa. Ja se raha, mitä saat takaisin vakuutusyhtiöltä, niin se on korvaus. Nyt on varmaan aika monta ehkä sellaista sanaa, jota ei tarvitse ihan joka päivä. Mites Jenni, sä kerroit, että sä olet etsimässä taloa ja joo, sitten vakuutus. Mitä vakuutuksia sulla on? Nyt mulla on vain autovakuutus ja matkavakuutus. Onko ne kalliita? Matkavakuutus on halpa. Mutta se on jo loppuun. Niin. Ja mulla oli matkavakuutus vain viidentoista päivä. Joo, ja se on täällä myös aika tavallista, että jos sä otat tällaisen lyhyen periodin matkavakuutuksen, se on halpa, ja sitten jos on yksi vuosi, niin sitten se voi olla kallis. Joo, hyvä. Autovakuutus ja matkavakuutus. No, mulla on lapsen tapaturmavakuutus ja henkivakuutus. Mikä on tapaturma? Tapaturma on, jos joku accident, joku onnettomuus tulee, niin sitten se korvaa remontin, ihmisen remontin tai sen sairauskulut, mutta sitten on henkivakuutus, on se, jos minä kuolen, niin sitten minä voin sinne kirjoittaa, kuka saa sen korvauksen. Se normaalisti menee perheelle tai lapsille. Se on henkivakuutus. Joo, se on. Ja tämä on normaalisti pakko olla työpaikalla, jossa olet työssä, jossakin työnantajan on pakko ottaa henkivakuutus ja sitten myöskin semmoinen tapaturma- tai sairausvakuutus. Eli se on pakollinen. Työpaikat maksavat sinulle vakuutuksen, jos olet töissä. Työnantaja maksaa. Joo, plus sitten melkein kaikilla ihmisillä on myös henkilökohtainen oma henkivakuutus. Ja tosi monet ottavat myös oman tapaturmavakuutus. Eli voi olla kaksi, voi olla työpaikan, se on pakko, ja sitten oma vakuutus sitten itse maksat. Sitten mulla on myöskin, koska mulla on leasing-auto. Leasing-auto? Joo. Leasing-auto. Mm-hmm. Onko teillä kokemusta? Mulla ei ole kokemusta. Auto? Joo. Mutta tiedän, mitä se tarkoittaa. Joo. Eli toi ei ole mun oma auto, vaan mä vähän niin kuin vuokraan sen auton. Mulla on sopimus 4 vuodeksi, 4 vuoden leasing-sopimus, ja mun on pakko ottaa vakuutus siihen, eli mun täytyy ottaa autovakuutus ja kasko
Kasko? Joo, eli tämä on sellainen supervakuutus, superautovakuutus. Kallis normaalisti. Ja sitten lisäksi mulla on tämä liikennevakuutus. Se on pakko olla. Ja nyt kun mulla on, ei ole oma auto, vaan se on autofirman auto. Autofirma on omistaja, mä vain vuokraan sitä 4 vuodeksi, niin mulla on, tämä on myös pakko. Ja mitä vakuutuksia vielä? Voi olla, että mä en muista kaikkia, mutta kotivakuutus. Oh, minulle tulee uusi kissa ja minä haluaisin, minä haluan sairausvakuutus kissalle. Joo. Suomessa se on niin kuin nimellä varmaan eläinvakuutus. Eläinvakuutus? Suomessa on eläinvakuutus. Ainakin mulla on ollut hevosia. Hevosia, niin on ollut hevosvakuutus. Ja sitten on ollut koiria. Mulla on ollut koiravakuutus. Niin yleensä normaalisti puhumme eläinvakuutus. Eli se ei kiva. Ole. Mutta, koska, joo. Koska mulla on 2 koiria ja 2 kissa. Joo. Ja kiinnostui, onko Suomessa mahdollisuutta tehdä tai saada eläinvakuutus. On joo, mutta mä en tiedä, onko sulla Asaki kokemusta Norjasta, mutta no ehkä kissavakuutus on ihan hyvä, mutta kun mulla oli hevosvakuutus, niin siinä oli tosi paljon kriteerejä, mitä vakuutus ei maksa. Eli Suomessa on hyvä lukea koko lista tarkasti läpi, koska siellä oli aina loppujen lopuksi mä monta vuotta maksoin vakuutusta ja hevonen oli sairas. Ja sitten kun mä katson tekstin, ei maksa tätä, ei maksa tätä, ei maksa tätä, niin se oli ihan turha vakuutus. Että siinä on hyvä vertailla vakuutuksia tarkasti Suomessa, jos on eläinvakuutus. Okay. Että varmaan, en tiedä Asaki, oletko sä katsonut Norjan vakuutuksia? Onko hyvä? Joo, minä... Kissavakuutus. Minä norjalainen ystävä sanoi minulle, että se on parempi, että minulla on eläinvakuutus, jos kissa tulee. Joo, mä luulen, että... Koska se maksaa paljon. Joo. Norjassa. Tosi kallis Norjassa ja Suomessa. Se on, eläinlääkäri on niin, minä en koskaan maksa itse omasta sairaudesta niin paljon kuin mitä minä maksan eläinlääkärille. Se on tosi, tosi kallis henkilö, kyllä. Ja joskus korvaa, mutta ei aina, jos on joku ongelma siellä. Nyt mä katson, siellä on Q&G. En tiedä, miten lausun. Haluatko puhua myös? Kungo? Joo, hei. Joo, hei. Mä tulin myöhässä, niin kuulin, että en tiedä, mikä on kysymys. Joo, tervetuloa. Tervetuloa mukaan. Me puhutaan vakuutuksista tänään. Joo. Ja jos haluat tulla mukaan keskusteluun, niin onko sulla? Kerro ensin, miten mä sanon sinun nimen. Joo, Gun on mun nimi. Gun. Joo. Okei, joo. Mun täytyy kirjoittaa itselleni muistiin. Gun,
Joo. Niin kerro, kun mitä vakuutuksia sulla on? Mä luulen, että meillä on ehkä se on talovakuutus. Joo. Jos mä muistan oikein säännä. Ja sitten eläinvakuutus. Mm-hmm. Mä luulen niin. Ollaanko me kaikki eläinihmisiä? Mikä eläin sulla on? Mä luulen, en muista, mutta niin kuin, että meillä on minä ja mun mies ja sitten tyttö, jos jotakin tapahtuu minulle ja sitten vakuutus tulee heittää. Mä en tiedä, jos se on eläinvakuutus tai se, siellä on toinen nimi. Henkivakuutus. Henki. Ah, okay. Joo. Joo. Se on, niin kuin toi henki tarkoittaa samaa kuin spirit. Se on niin kuin henkivakuutus. Henkivakuutus. Joo. Se on. Joo. Se on. Ja onko, olisiko matkuvakuutus? Joo. Niin kuin jos jotakin tapahtuu matkalla, ja niin sitten se. Joo. Se on vakuutusyhtiö voi maksaa. Joo. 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 Onko sulla sellainen matkavakuutus, onko se lyhyt periodi vai onko se pitkä aika? Mä luulen, että se mä en tiedä, jos se oli tai pikka, mutta mä luulen, että se pikka luulen. Niin. Joo. Joo, ei ole varmasti se. Joo, eli se todennäköisesti, jos se ei ole sellainen yksi viikko tai kolme päivää, vaan se on sellainen jaa, pysyvä. Niin. Joo, se on ehkä koko matkaan, niin ehkä se kolme viikkoa. Okei, eli sitten se on niin kuin matkan, voi sanoa, että matkan kesto. Ah, okei, matkan sellainen kesto, jaa. Hmm. Kiitos. Joo. No, sitten ehkä jos sä valitset vakuutusyhtiön, niin onko sulla jotakin sellaisia, nyt mä kysyn kaikilta Jenni ja Asaki ja sitten kun, niin jos sä valitset vakuutusyhtiön ja sä vertailet, suomeksi puhutaan, että täytyy kilpailuttaa, tiedättekö sanan? En ole varma. Kilpailla tiedän, mutta concurrence. Joo, se on niin kuin, sä pyydät monesta firmasta, esimerkiksi täällä on monta firmaa, niin sä pyydät näistä kaikista ehkä tarjouksen. Compete, se on niin monta firmaa, kilpailla. Niin. Kilpailla. Joo, se on tämä ensimmäinen. Sä kilpailutat, eli sä pyydät monesta vakuutusfirmasta tarjouksen. Se on kilpailuttaa. Ja sitten voi olla, että sä itse kilpailet esimerkiksi maratonilla tai jossakin sä juokset tai harrastat formulaa, niin sä kilpailet itse. On se niin kuin, että kilpailla on niin kuin fysik ja sitten kilpailutta on niin kuin, että hinta. No ei oikeastaan, joo, ei oikeastaan ihan hyvä idea ja varmaan niin kuin näin voi ajatella, mutta kyllä kilpailla voi myös, se voi olla jotakin vaikka taidetta, grafiikkaa, se voi olla jotakin sellaista muuta, että se ei ole aina niin kuin sporttia tai fyysistä vaan, mutta joo, se on enemmän, se on hyvä idea, se on enemmän konkreettista ja sitten kilpailuttaa on enemmän niin kuin paperi tai Jenni, jos sä haluat ostaa asunnon, niin sit sä voit kilpailuttaa erilaisia asunnon tarjoajia vaikka. Mut joo. Monta vakuutusyhtiöt kilpailuttavat? Ai kuinka monta? Vai? Monta. Paljon vakuutusyhtiöt kilpailuttavat Suomessa? Joo, mä en itse asiassa tiedä, kuinka paljon niitä yhteensä on, mutta mä luulen, että tässä listassa on nyt ehkä ne niin kuin
isoimmat tai tavalliset, mutta ehkä 10 voi olla, niitä on enemmän, mutta tavallisesti kun kilpailutamme jonkun tarjouksen, niin minimi 3 firmasta pyydetään tarjous, 3 tai 4, niin sitten sä saat ymmärryksen siitä, että mikä niistä on hyvä. Ja siellä vakuutusyhtiöllä voi olla hyvä tarjous ja sitten voi olla jotakin erityisiä etuja myös firmoilla, niin sitten mikä on paras sulle. No nyt meidän voi olla vaikea kommentoida tätä, että mitä eroja Suomen ja sitten sun kotimaan vakuutuksessa. Ehkä Gun, oletko sä Suomessa? Joo. Joo. Olen. Joo. Onko sulla, osaatko sä kommentoida sitä, että mitä eroja on sun kotimaan ja Suomen vakuutuksissa? Mä en ostanut vakuutus kotimaan. Kotimaan vakuutussa, en tiedä mitä se on eri, joo, mutta mä luen, että mä voin luottaa Suomea vakuutus enemmän mun kotimaan vakuutus. Ja se on, mä luulen, että Suomen vakuutus mitä se on, yhtiö, vakuutusyhtiö auta asukas nopeammin. Mä muistan yksi kerta, kun mä olin matkalla ja olin sairaus. Ja se pakko, että mä menen sairaalaan ja sitten mun mies soita heti Suomeen. Ja sitten 1,5 tuntia ja sitten raha tulee. Ja sitten kaikki menee hyvin. Joo. Ja nopeampi. Joo, tämä on ihan totta, että jos vakuutus korvaa, se voi olla joku jääkaappi tai sitten se voi olla joku varastaa tai puhelin menee rikki tai jotakin, niin se vakuutuskorvaus voi tulla joskus tosi nopeasti, niin kuin sun tapauksessa se kävi. Ja jos vakuutus korvaa, niin se on hyvin reaktiivinen, hyvin nopea tapahtuma ja aika helposti sitten voi saada korvauksen ja rahan, jos se on ihan selvä juttu. Onko teillä? Tosi yllättävä, koska no, Venäjällä voi kuulua 1,5 vuotta tai enemmän ennen kuin sinä saat rahaa. Jos yleensä saat. Joo, kyllä. Joo, eli se voi olla tosi pitkä aika. Joo. Ja sitten sitä piti sanoa tuosta, kun puhuimme eläinvakuutuksista, niin aika monella vakuutusfirmalla, nyt en muista, oliko mulla ehkä IF oli tai LähiTapiola. Jos muistan oikein, niin LähiTapiolassa oli tosi hyvät eläinvakuutukset, niin sä voit tehdä semmoisen suoramaksun, eli sä menet eläinlääkäriin ja automaattisesti se maksu menee heti vakuutusyhtiöön, jos se korvaa sen. Eli sun ei tarvitse maksaa sitä laskua itse ensin kokonaan. Voisiko toistaa sen nimi? Toi oli lähivakuutus, mutta LähiTapiola, mutta siitä on monta vuotta aikaa, että voi olla, että ei ole enää yhtä hyvä kuin silloin. Mutta se oli tosi hyvä, koska sä vaan menet eläinlääkäriin ja sitten automaattisesti maksu meni vakuutusyhtiön ja sä et itse käyttänyt rahaa siinä. Totta kai vakuutusmaksu piti maksaa aikaisemmin. Mut joo.
Hyvä. Entäs Asaki, onko sulla ajatuksia tästä? Jos minä asun Japanissa nyt ja minä haluan henkilövaktus, sairausvaktus ja matkavaktus. Mutta asun Norjassa nyt ja minun ei tarvitse sairausvaktus, koska se ei maksa paljon Pohjoismaissa. Eli sä et nyt tarvitse sitä? Ei. Joo. Minun perhe Japanissa puhuu usein sairausvaktuksesta. Joo. Ja henkilövaktuksesta. Kysistä? Joo, eikö henki? Mä kirjoitin kaksi. Sairausvaktuksista. Joo, henki. Nyt kun sä sanot sen niin kuin sillä tavalla henkivakuutuksista. Joo, nyt se auttaa, kun sä vähän rytmität sitten. Hirmu pitkä sana. Joo. Joo. Ovatko he positiivisia? Ajattelevatko, että sairausvakuutus ja henkivakuutus Japanissa ovat hyviä ja toimivat hyvin? Ja se on hyviä, mutta koska Japanissa ihmiset maksavat noin 30% of hintaa. Okei. Kaikki haluavat sairausvakuutuksen. Kaikki haluavat sairausvaktuksen. Okei, joo. Okay, joo. Nyt mä en muista. Mun mielestä Suomessa sairausvakuutus ja tapaturmavakuutus, ne ei ole kovin kalliita. En muista, mitä mun sairausvakuutus, mutta se on ehkä, en tiedä, oliko se 100 € vuodessa tai maksimi joku 100-300 € vuodessa. Mutta siinä on myös leveleitä. Eli sä voit ottaa semmoisen pienen, niin se pieni sairausvakuutus, tapaturmavakuutus, niin on, se voi olla ehkä 60 € tai jotakin. Et on mahdollista ottaa semmoinen aika pieni myös. Mutta sitten, jos sä haluat tosi, tosi, tosi hyvän sairausvakuutuksen, se kattaa kaiken, niin sitten se on kallis. Mulla ei ole kallis. Minä olen yllättynyt, että Norjassa joskus, jos minä ostan lääkärit apoteekissa tai minä kävin sairaalassa, joskus se on nyl krone po on the receipt, jos minä sairaus sano, että minä ei tarvitse maksaa. Aha. Tai apotekissa minä sain kvitte, receipt. Onko se niinku kuitti tai resepti? Se on kuitti apotekissa. Se oli nyl. Okei, joo. Joo, ja onhan se Suomessa sama juttu myös, sulla on, koska Kela maksaa, että jos on julkinen, ja mä luulen, että monet ihmiset, kun muuttavat Suomeen, en tiedä mitä, kun sä ajattelet, mutta kun sä asut Suomessa, niin meillä on tietoa siitä, niin monet ajattelevat, että vain privaattilääkäri on hyvä, mutta Suomessa kyllä normaalisti ihmiset ajattelevat, että se public-lääkäri on ihan sama, ihan yhtä hyvä, ja se on tosi halpa, sä maksat yksi kerta vuodessa, onko 25 € tai jotakin, kun sä menet julkiselle lääkärille, ja sitten Suomessa Kela maksaa. Minä puhun
Minä, koska työskentelen toimittajana ja minä puhun Norjan kulttuurista japanilaisessa mediassa. Niin. Ja joskus minä puhun, että koska olen allerginen, minulla on astma. Joo. Minulla on astma ja minä tarvitsivat lääkärit apoteekissa, ja se, mutta minun ei tarvitsenut ollenkaan, ja se oli norjalainen kroone kuitissa. Joo. Ja ihmiset mediassa ja se tulevat yllättyneet, että wow! onko se kuin some, free smile McDonald's? Joo, okei. Okay. Mä luulen, että toi, mitä sä sanot resept, niin se on varmaan resepti, koska kuitti on niinku se niinku tämä. Kuitti, kuitti, ja resi. Joo. Kuitti. Joo. Miten sanotaan, se oli nul? Nolla. Se oli nolla norjalainen krone kuittissa. Joo, nolla kruunua. Nolla. Okei. Okay. Minä otin kuvan ja minä laitan kuvan Instagramissa. Okei. Okay. Joo, ihmiset olivat shokissa. Kyllä. Joo, se on varmaan niin kuin pohjoismainen systeemi on vähän samantyyppinen. Mm. Mä luulen, että Norja, Suomi, Ruotsi, ehkä Tanska on niin kuin hyvin samankaltaisia siinä. Joo. Hyvä. No sitten mulla on tuossa pari dialogia, mutta ei oteta niitä. Te ette ehkä tarvitse sitä, mutta nyt mulla on tilanteita täällä. Kuvitelkaa, että olette Suomessa tai sitten jostakin syystä teidän täytyy soittaa vakuutusyhtiöön ja ehkä kun sä voit olla ensimmäinen. Täällä on, sun pitäisi soittaa vakuutusyhtiöön, koska sun vakuutuslaskussa on joku virhe. Ja sä voit ajatella, että mä olen nyt se vakuutusyhtiön virkailija. Niin mitä kun sä sanot virkailijalle? Oi. Hei, mun nimi on Gun ja mä ostin, joo, mä olen saanut juuri nyt vakuutuslaskua teissä ja sitten huomasin, että siellä on vieriä. Että se on summa on isompi kuin meidän keskustelu. Se koettavan 300, mutta nyt se tuli jätä 450 euroa koko kassutan. Koko kassutan uudestaan. Mm. Voitko tarkistaa tai voitko tarkistaa, katsoa? Joo. Joo. Toikin käy ihan hyvin, mutta voitko tarkistaa, se sopii. Joo, kyllä. Siinä on virhe mahdollisesti. Me keskustelimme, sovimme, että se on pienempi, mutta nyt siinä on 450 euroa. Voitko katsoa uudestaan, voitko tarkistaa sen? Hyvä. No, sit ehkä nyt Asaki, sun pitää kuvitella, että sä oot Suomessa ja sä olet ottanut suomalaisen vakuutuksen ja sun kännykkä on mennyt rikki. Sulla on kotivakuutus ja Suomessa kotivakuutus korvaa sun, jos sulle sattuu joku probleema, niin mitä sä sanot? Mutta kotivakuutus, eikö se on house, koti?
Kyllä, kyllä. Me kännykkä ei ole koti. Joo, mutta se on silti. Mä olen saanut kännykän, mä olen saanut joskus tietokoneen, polkupyörän. Oh, joo, okay. Ja myös mulla on mökki, niin mulla on mökin vene mun kodin kotivakuutuksessa, eli se on aika iso. Mökki, mitä sanoit? Vene, boat. Ah, vene, oh, joo. Joo, no, okei. Okay. Joo. Melkein kaikki. Joo, melkein kaikki. Silmälasit voi olla. Se on kaikki kotivakuutuksessa. Joo, mutta taas täytyy vertailla ja täytyy kilpailuttaa ne vakuutukset ja katsoa, koska toinen vakuutus korvaa, toinen vakuutus ei korvaa. Mutta suomeksi koti tarkoittaa ei vain house, taro. Joo, ei, vaan siinä voi olla kodin tavarat. Ja esimerkiksi mun pojan kännykkä meni rikki. Se putosi lattialle. Koska se tapahtui kotona, niin vakuutus korvasi sen. Mutta jos hän olisi ollut koripallotreeneissä tai koulussa, ei. Okei. Mielenkiintoinen. Mutta niin, jos minä kannukka oli rikki, se tulee rikki kotona. Joo. Mm. Joo. Mutta miten doktorisyhteistyö tarkistaa, jos se on rikki kotona tai ulos? Ei voi. Eli se on kyse luottamuksesta. Eli silloin, jos vakuutusyhtiö uskoo sinun kertomuksen. Ja pohjoismainen uskokulttuuri. Niin, kyllä. Se perustuu luottamukseen, mutta totta kai sitten jos tulee paljon petoksia, niin sitten vakuutusyhtiö ei ehkä seuraavalla kerralla luota niin helposti, mutta jos sä voit jollain tavalla, voi olla, että sulla on kännykkäkuva, sä otat siitä kuvan ja missä se tapahtui ja selität, mitä tapahtui. Joo. Oh. Se perustuu luottamukseen. Uh-huh. Okei. Okay. Hei. Minä kannakaa eilen minä kannakaa eilen ei ei tule. Miten sanotaan, it's not working anymore? Se ei tule pyrossa. Se ei toimistunut. Mm-hmm. Minun kannukka ei toiminut yhtäkkiä eilen. Mm-hmm. Minä olen kauttanut vain 2 vuotta. Ja minä en tiedä, miksi se ei toiminut. Onko se mahdollista korvata? Mm. Onko mahdollista korvata kotivakuutuksesta? Joo. Mitä sä ajattelet, onko? Joo, kyllä. Joo. Mä luulen, en ole vakuutusyhtiössä oikeasti töissä, mutta mä luulen, että aha, ei, koska tässä tapauksessa nyt ei ole accident, ei ole onnettomuus. Eli aha, se ei ole mikään semmoinen. Mikä on accident? Millainen se on? Se voi olla esimerkiksi tulipalo, tai sitten voi olla, että se kännykkä putoaa lattialle. Esimerkiksi voi olla vaikka joku painava tavara putoaa painava sen päälle. Joo, eli yksi kriteeri on sellainen, että sun täytyy huolellisesti pitää
pitää sitä, siitä niin kuin hyvää huolta. Esimerkiksi jos sä juot kahvia ja sitten sä kaadat kahvin läppärin päälle. Voi olla, että vakuutusyhtiö ei korvaa sitä, koska sä et pidä hyvää huolta sun kännykästä tai tietokoneesta. Ja tässä tapauksessa ei tapahdu mitään katastrofia. Eli se voi, se olla... voi olla katastrofia. Joo, mutta täytyy olla joku... Ei tule usein. Joo. Pohjoismaissa. Teillä ei ole earthquakes. Hmm? Joo, ei. Maa järjestää. Hmm? Ei ole, joo, ei ole sellaisia niin kuin luonnon katastrofeja. Pohjoismaissa ei ole usein luonnon katastrofeja. Joo. Ehkä siksi vakuutusyhtiöt ovat niin luottavaisia, että meillä aika vähän sattuu sellaisia, mutta luonnonkatastrofi, tulipalo, esimerkiksi pesukone menee rikki ja sitten sinun kännykälle menee vettä, mutta jos sinä laitat sinun kännykän pesukoneeseen, et saa korvausta, koska sinä itse olet huolimaton. Ja sitten tämä vesivahinko, niin voi olla, että siitä saa. Tai sitten joku painava tavara, esimerkiksi muutto, ja kaatuu sinun kännykän päälle. Voi olla, että siitä saa. Niin kuin minun pojan kännykässä se, en muista joku painava, oliko se kuntosaliteline täällä kotona kaatui kännykän päälle ja se meni rikki siinä, niin se oli se ongelma. Mutta myös mä ajattelen kännykässä, en tiedä onko takuu 2 vuotta. Ainakin 1 vuotta on takuu. Eli siinä voi olla, että on takuu vielä voimassa. Joo, garantii. Joo, onko takuu vielä voimassa? Eli vakuutusyhtiö ehkä kysyisi sinulta, että onko takuu vielä voimassa. Ja sitten en tiedä, antaisivatko he sinulle vakuutusta tässä, mutta koska jos se vaan stoppaa ja ei toimi, niin voi olla ei. Se on normaali, koska kännykkä, 2 vuotta on vanha kännykkä. Voi olla, että ei toimi enää. Joo. Mutta tosi hyvä, koska nämä on juuri niitä. Mä luulen, että moni ei tiedä sitä, mitä vakuutus korvaa. Niin. Joo. Tosi hyvä esimerkki. No, katsotaas. Gun, otatko sinä seuraavan? Täällä on... oliko Gun jo? Oliko Jennin vuoro? Joo. Joo, okei, anteeksi, vaihdetaan niin, että Jennin vuoro seuraavaksi. Eli nyt sun polkupyörä on varastettu ja se oli sinun kodin pihassa. Ja nyt sun pitäisi kysyä tästä, miten kotivakuutus korvaa. Mitä sanot? No hei, anteeksi, voisitko auttaa minua? Minä juuri eilen olen ostanut polkupyörän, mutta niin minä jäin sen pihalle, mutta tänä aamuna, kun minä menin ulos kotoa, minä en löysi siitä pihalla. En löytänyt. Joo, en löytänyt sitä pihalta. Pihalta, okei. Okay. Onko tässä tapauksessa vakuutus? Uh,
tai toimiiko tässä tapauksessa vakuutus? Joo. Voi sanoa, että toimiiko tässä tapauksessa tai kattaako vakuutus? Mä kysyisin ehkä niin, että kattaako vakuutus sen? Ja se on niin kuin cover. Kattaako vakuutus sen? Joo. Ja no, mitä sä ajattelet? Kattaako vakuutus? No, luulen, että jos minä teen jotakin, että että polkupyörä ei ollut varastettu, niin no, esimerkiksi jos minä sidon sen. Ahaa, jos lukit sen. Lukko. Lukko, joo, joo. Joo. Siis, jos lukit sen polkupyörän, sitten vakuutus on toimitettava. Joo, joo, kyllä. Se on totta. Eli jos sä itse olet taas huolimaton, sä et huolehdi siitä pyörästä, vakuutus ei korvaa, mutta koska se on ihan uusi pyörä, ja jos sä olet huolehtinut siitä hyvin, se on turvallisesti sun pihassa, niin sitten vakuutus normaalisti korvaa sen polkupyörän arvon. Ja tavallisesti, no, jos se on uusi, niin voi olla mahdollista, että sä saat ihan saman rahan, mitä sä itse maksoit, mutta mulla on yksi polkupyörä, joka on varastettu 3-4 kertaa, ja joka kerta se on aina vähän huonompi, niin sitten en tiedä, 5 euroa ehkä olisi arvo tällä hetkellä. Joo, hyvä, kiitos. Muammar, tervetuloa mukaan. Haluatko puhua? Mä katsoin, että sä olit ehkä autossa, oletko joo. Vapaa? Minä kuuntelin sen vähän. Okay. Et halua puhua? Ei. Okei, no niin. Selvä juttu. Otetaan ehkä, katsotaan mitä mulla täällä vielä on. Olisiko mulla? Joo, mulla on täällä ihan tilanteita vain, niin katsotaan mikä voisi olla. No, toi ehkä käy, kotivakuutus. Eli sun pitäisi nyt ottaa kotivakuutus Suomessa. Onko se nyt Gunvuoro? Joo. Mitä sä sanot, jos sä haluaisit ottaa uuden kotivakuutuksen? Hei, mä olen kun, ja sit mä suunnitelen, että mä suunnitelen ostaa kotivakuutus. Nyt asun kerrostalossa Palosarissa Vaasassa. Siellä on 45, mitä se on? Jos mä haluan sanoa jotakin, jos mä sanoin, että kuinka iso on mun neliötä. Joo. Neliötä. Yes. Onko sulla on tarjous mulle? Joo, 45 neliötä. Talossa sisältää jakappi. Uusi keittiö, tarvikkeet. Meillä on auto ja yksi vene. Ja vene. Missä se vene oikein on? Onko se siellä samassa kaupungissa vai
Joo, sama kaupunki. Mä lähdetään pihalle. Okei, joo. Hyvä. Sitten sä varmasti saat hyvän tarjouksen siihen. Ja miten sä kysyt, jos sä haluat kysyä, että mitä teidän vakuutus, niin kuin mitä sen sisällä on? Mihin mitä kuuluu vakuutustarjous? Joo. Tuossa ei ehkä ole pakko sanoa edes tuota tarjoukseen, vaan mitä kuuluu tähän tarjoukseen. Tai sitten sä voit kysyä myös, että mitä se sisältää. Mitä vakuutus sisältää tai mitä se, myös taas tämä sama sana kattaa, mitä se vakuutus kattaa, voi käyttää. Hyvä, kiitos. Ja Asaki, sulla on uusi auto. En tiedä, tykkäätkö tällaisesta, mutta sulla on nyt uusi. Sun pitäisi ottaa autovakuutus. Hei, minä ostin auton ja se on, minä etsin hyvä vakuutus minulle autolle. Se on Tesla. Kyllä, mä haluan myös samanlaista. Okei. Se on Tesla. Ja minä matkustan paljon Norjassa joka päivä. Minä matkustan paljon Norjassa ja kautan auton joka päivä. Joo. Ja. Haluatko sä kaskon? Kaskon? Superbagus. Ja minä haluan kaskon. Joo. Joo, en tiedä onko Norjassa sama, mutta Suomessa toi kasko on sellainen niin kuin, että minulla ei ole autoa, se on jo. Joo, minä en tiedä, millainen tieto he tarvitsevat. joo, kyllä. Minä en tiedä, mistä minun täytyy puhua. Joo. Mutta kaskovakuutus on sellainen, että esimerkiksi jos sun auto on rikki ja sitten sun täytyy viedä se korjaamolle, niin sitten hinausauto, toinen auto, joka vetää sinun auton sinne remonttipaikkaan, se voi olla ilmainen, se voi sisältyä vakuutukseen ja sitten voi olla, että sä saat vara-auton ilmaiseksi. Eli siinä on paljon tällaisia, tai sä ajat Lapissa tai sä ajat Norjan jossakin pohjoisosissa, niin auto menee rikki yöllä ja 500 kilometriä kaupunkiin, niin auto tulee auttamaan sinua yöllä sinne. Ja voi olla, että se on ilmainen. Eli se on semmoinen tosi hyvä vakuutus. Jos sulla on kasko, joo? Joo. Normaali vakuutus ei. Joo. Mutta siinä on eroja, että on hyvä kysyä sitten, kun on se auto. Hyvä. No, tässä on vielä Gon sulle viimeinen. Sä olet saanut laskun. Tässä eräpäivä on ihan, se on tänään. Ja nyt sä et voi syystä tai toisesta maksaa sitä vielä tänään. Sä haluaisit vaihtaa päivää. Mitä sanot? Mikä se on eräpäivä? Onko niin jää sun vuoro? Oliko se taas? Voi olla. Oli, joo, okei. Okay. No niin, sitten Jenni. Mä menen koko ajan sekaisin, kun mä katson tuolta listasta, mutta okay. Jenni, ole hyvä. Okei. Okay. Hetkinen, mä luen. Eräpäivä, eli tämä on se viimeinen päivä.
viimeinen maksupäivä? Siis se tarkoittaa, että minä en maksanut, joo? Joo, joo, sä haluaisit, niin kun, sä et voi maksaa tänään, vaan sä haluat maksaa esimerkiksi ensi viikolla, aha, on vaikka palkkapäivä tai tilipäivä tai joku, joku muu, niin haluat vaihtaa päivää. Mm-hmm. Okay. No hei, minun nimi on Jenni Suhova ja mulla on ja minun on tänään maksettava mun vakuutuksen, mutta tänään mutta minä unohdin sitä ja onko mahdollisuutta maksamaan ensi viikolla, koska nyt mä olen poissa maasta. Joo. Onko mahdollista? Toi yksi lause, mulla on tänään maksupäivä mun vakuutukselle, tai sä sanoit ihan hyvin, että mun on maksettava. Joo. Se tänään. Onko se myös oikein? Joo, joo. Jos se rakenne on tämä, niin tämä on niinku sama, että mun täytyy maksaa se tänään. Mm-hmm. Minun on maksettava. Joo. Minun täytyy maksaa. Okei. Okay. Joo. Joo, se on sama. Ja tämä on tosi hyvä, koska paljon puhekielessä sanotaan, mun on mentävä, mun on maksettava. Nyt hei hei, nyt mun on lähdettävä, mun täytyy lähteä. Niin tämä on puheessa. En tiedä miksi puheessa on vaikeampi struktuuri kuin kirjakielessä. No joo, totta. Joo. Mutta se on tosi tavallinen. Se on hyvä ottaa käyttöön. Hyvä. Nyt puhuttiin tänään vakuutuksista ja katsotaan, oliko täällä ei varmaan ole mitään enää muuta, mutta jäikö mieleen joku kysymys tai kommentti? Haluatko vielä kysyä tai kommentoida jotakin? Mulla on kysymys, no koska minä aion muuttaa Suomeen, minun nyt täytyy tehdä tai täytyy ostaa opiskelijan vakuutuksen. Mm-hmm. Ja siis haluaisin kysyä mitä se voi kuulua? Opiskelijavakuutuksesta en ole kuullut koskaan. Joo. En tiedä, että sellaisia vakuutuksia olisi, että ehkä ne ovat enemmän sellaisia kuin se voisi olla, se on maahanmuuttajille. Voi olla, joo. Se voi olla, että kun sä saat opiskelupaikan täältä, mutta koulut vakuuttavat opiskelijat. Mm-hmm. Eli koulut maksavat normaalisti opiskelijan vakuutuksen. Aina kun siitä päivästä, kun sä otat vastaan opiskelupaikan, niin sulla on vakuutus voimassa. Ja mun mielestä se koskee myös kansainvälisiä opiskelijoita. En ole nyt ihan 100% varma, mutta mun mielestä koululla on velvollisuus siihen. Jos en, mun täytyy tarkistaa se, mutta koska mä tiedän sen, että on työharjoittelu ja sitten työpaikan velvollisuus on aina järjestää vakuutus myös, niin siinä on aina sellaisia dokumentteja, joita minäkin olen monta kertaa allekirjoittanut, niin että
vastaako työpaikka vai vastaako koulu niistä opiskeluvakuutuksista. Mutta, joo, mutta täytyy tarkistaa se, että onko siinä joku erilainen tilanne, jossa tulet niin kuin toisesta maasta opiskelemaan ja sä et ole niin kuin pysyvällä statuksella Suomessa. Niin, mä saan sen varmasti tietoon pian, mutta joo, en ole koskaan kuullut sitä, että opiskelija itse, mutta... No ei opiskele, mutta minun täytyy ostaa vakuutuksen ja en tiesi, onko se opiskelijan tai maahanmuuttajan. Okei, joo. Tietääks Gun tai Muammar? Mä luulen, että se riippuu tilanneessa, esimerkiksi jos sinä opiskelet ammattikorkeakoulussa. Joo, ammattikoulussa. Mä luulen, että kun sinä muutat Suomen, se pakko, että osta ensimmäinen. Joo. Ja aha. Sitten sä voi, joo, mä muistan niin, mutta ei ole varmasti, koska... Joo, mä muistan niin. Joo, eli ilmeisesti onko sulle, Jenni, tullut sellainen tieto, että sun täytyy... Joo, mä tiedän joo. Sen. Joo, eli sun täytyy se ottaa, niin sitten vaan sä voit vertailla, sä voit pyytää eri vakuutusyhtiöiltä tarjouksen. Ja... Joo. Joo. Hyvä, kiitos. Oli taas tosi mukava keskustella teidän kanssa ja nyt tulee vappu. Joo. On kylmää niin kuin normaalisti vappuna, lunta sataa. Täällä. Viipurissa myös lunta sataa. Joo. Mites Asaki, onko siellä kylmä? Vähän. Vähän, joo. Norjassa ei ole pappa. joo, täällä monet isät ja äidit pelkäävät, että vappu tulee ja lapset juhlivat tosi paljon, niin sitten he haluavat pelkäävät, että mitä ideoita tulee. On karnevaali tulossa. Joo, mutta hei, tosi hyvää viikonloppua, hauskaa vappua ja nähdään. Kiitos, samoin. Moi moi. Moi moi. Moi moi. Moi moi.